Niin näin on päästy matkaan Ruska 24 pyöräilyssä tästä Olympiastadionilta kohti ensimmäistä kohdetta. Mutta että mistä tässä on kyse ja miksi minä olen täällä, niin sitä varten täytyy palata hieman ajassa taaksepäin. Morjens. Eletään loppukesää 2024 ja syyskuussa minä olen lähdössä pyöräilemään koko Suomen halki etelästä pohjoiseen. Tapahtuma on nimeltään Ruska Ride Across Finland. Joitain vuosia on seurannut tätä tapahtumaa ja muutamana vuonna huvin vuoksi piirtänyt reitinkin ilman aikomusta lähteä. Tapahtumalla on aina joku teema. Tänä vuonna se on Olympiatuli. Nythän tuli täyteen 100 vuotta viimeisistä olympialaisista, joissa ei ollut tulta. Ja sitten tämän reitin kontrollipisteet, joiden kautta tulee ajaa, niin liittyvät joko suoraan tai enemmän tai vähemmän pitkillä aasinsilloilla. Reitti ei ole pelkästään Suomen halki, vaan myös hyvän matkaa Norjaan ja valinnoista riippuen myös Ruotsiin. Lähtö on Helsingin Olympiastadionin kupeesta Paavo Nurmen patsaalta auringon laskiessa perjantaina. Sieltä kierrellään alkupalaksi olympiateemaisia kohteita ja päädytään Tuusulaan maratonin kääntöpaikalle. Sieltä alkaa varsinainen koitos. Ensimmäinen kontrolli Kurikassa olympiavoittaja Juha Miedon patsaalla. Käytännössä tuosta Tampereen seutuvilta. Sen jälkeen on pitkä matka Pallastunturille, jossa sytytettiin olympiatuli Helsingin olympialaisia varten. Pallastunturilta Sodankylään, jossa Kivelion kala-nimisessä liikkeessä on painija olympiavoittaja Pertti Ukkolan galleria. Joku Ukkola sitä liikettä siellä pitää. Täältä on sitten 2 vaihtoehtoa. Masi Norjassa, Kiruna Ruotsissa. Jompikumpi valitaan ja sen kautta ajetaan Tromssaan, jossa olympiatuli ei ikinä syttynyt, vaikka 2018 oli sellainen hanke vireillä. Helsingistä lähdetään auringon laskiessa ja sinne Tromssaan pitää sitten päästä reilun 8 vuorokauden kuluttua omin voimin, omin neuvoin, käyttäen sellaisia palveluja, jotka on kenen tahansa tapahtumaan osallistuvan käytettävissä, eli hotelleja, kauppoja. Voisi kysyä, että miksi, mutta ei lähdetä siihen, vaan mietitään, minkä kokoinen haaste tässä on kyseessä. Minä olen ajanut enimmillään 600 kilometriä 40 tunnissa. Tämä on tavallaan 4 kertaa se. Käytännössä se vaatii 260 kilometriä vuorokauteen. Se ei ole sinänsä paljon, tai on se tavallaan paljon, mutta ei sillä lailla paljon, mutta kun se pitää ajaa 8 vuorokautena ja sitten järjestää kaikki se oheis siihen ympärille, missä nukkua, missä syödä, milloin mitkäkin palvelut on auki, onko tarpeeksi ruokaa, onko tarpeeksi vettä. Tunnen ihmisiä,
jotka on ajaneet tämän tapahtuman yhden tai useamman kerran. Olen pyöräillyt kohtuu paljon tällaisten ihmisten kanssa. Pyörän ajaminen ei ole tässä se kompastuskivi, mutta siihen tulee sitten tämä henkinen taso ja sitten tämä organisointi. Eihän siinä sitten auta muuta kuin lähteä ajamaan ja katsomaan, kuinka pitkälle pääsee. Lähtökohtaisesti ajetaan maaliin, mutta jos ei päästä maaliin, niin ajetaan sinne, minne päästään. Kolme päivää lähtöön. Pyörä on nyt kunnossa ja huollettu. Piti säilyä puhtaanakin pakkaukseen asti, mutta iski tämmönen yllätyssade. Pyörä on teräsrunkoinen Fairdale, ei kaikista kevyin, mutta kestävä ja vakaa. Itse koottu tähän runkoon 1 eturatas, 11 vaihdetta, isoin takaratas 51, eturatas 40, napadynamo, dynamovalot, aerotangot, jolla saa yhden ajoasennon lisää, voi leputtaa ranteita. Etutarakka, se on näissä karkeloissa harvinaisempi ratkaisu. 38 mm Panaracer Gravel King Semi-Slick. Renkaat ei kaikista kevyimmät, mutta näillä uskallan ajaa silleen melko huolettomasti huonompiakin sorateitä. Olen ajanut paljon. Pakkaaminen jäi niin myöhään, ettei ehdi tälle videolle, mutta tässä on laukut ja pullot ja vastaavat, mitkä tulee sitten pyörään kiinni. Nyt kun matka etenee, niin raportoin sitä Instagramissa. Saatan tehdä näitä videoita tänne YouTubeen myös, jos ehdin. Jos en ehdi, niin sitten teen matkan päätyttyä.